pari päivää huili takana ja treenit jatkuu taas, niin ulkojäillä, minkä takia? No joo, 3 päivää tuossa huilattiin, tiukka rypistys vedettiin tammi-helmikuussa ja nyt sitten lähdetään tämmöisellä aerobisella päivällä liikkeelle, että niin vähän poiketaan rutiineista ja tavoista ja tuossa pojat veti ensi ulkona Huhtola Jussi aikaa Jussin johdolla, niin muutamia rullauksia vetää, nyt siis palataan 1,5 tuntia jääpalloa tässä, näin tämä aerobinen lähtö tähän viikkoon ja sitten päästään loppuviikko, ensi viikon alku hiomaan noita pelijuttuja tuolla omassa kaukalossa. Tässä kun laji vaihtuu jääkiekosta jääpalloon, niin onko taktiikkataulu kuitenkin mukana? No ei ole nyt taktiikkataulu tässä, että annetaan pojille vapaat kädet toteuttaa itseensä ja siinä on isot maalit ja panna palloon maaliin ja pitää hauskaa ja saada hyvä liike ja semmoinen aineenvaihinto ja tuommoinen verenkiertokäyntiin, kun tullaan taas pieniltä tauolta takaisin. 7 päivää aikaa seuraavaa peliä. Miten lähestytään tuota kärpätottelua? No kyllä me koitetaan pitää tässä, harjoitellaan kerran päivässä ohjeista jäätä ja koitetaan pitää pelitempoa yllä, että lyhyitä teräviä pelitempoa, mutta pelitemmossa koitetaan pysyä sellaisia harjoituksia ja sitten tietysti me vähän tuota meidän joukkueen pelaamista vielä käydään läpi, tässä on uusia pelaajia tullut ja taas tulee vähän loukkaantumisia. Palaa tauolta miehiä takaisin, niin varmaan vähän taas käydään läpi ja muistutellaan niitä juttuja. Mutta se on varmasti tärkeää, että sinne pelitempo koitetaan ja saataisiin niin kuin tultaisiin virkeänä tiistaina, kun kärpät on täällä vastassa. Nyt tätä harjoitusta ajatellen, niin tiedätkö kenelläkään pelaajalla olevaa jääpallo taustaa, että ketä kannattaisi erityisesti tarkasti seurata? No en kyllä tiedä, että onko kellään jääpallo tausta, että olisiko joku paikallinen kaverista Lappeenrannan poikien veitären miehiä, en tiedä yhtään. Että se on vielä arvotus mullekin, että katsotaan sitten, että varmasti siellä hyvät luistelijat kyllä erottuu. Okay, kiitti.